Tervehdys Inderes TV:n katsojille. Merus Power raportoi tänään vuoden ensimmäisen vuosipuoliskon tuloksen ja mulla on haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Kari Tuomala. Tervetuloa haastatteluun, Kari. Kiitos, Pauli. Tämä on ihan mukava olla täällä taas. Tämä on sellainen ajankulun mittari, että taas on puoli vuotta vierähtänyt nopeasti ja nyt päästään niin kertoa nousujohteisista luvuista, niin tämä on tosi kiva olla täällä. Kiitos. Joo, tosiaan saitte vahvan tilauskasvun alkuvuonna ja myös kannattavuus kehittyi suotuisasti. Mitkä oli keskeiset tekijät näiden taustalla? No kyllä nyt ensin haluaisin sanoa, että meidän myynti on onnistunut. Me onnistuttiin oikeastaan kaikilla tuon sähkövarastotoiminnan eri osa-alueilla, että onnistuttiin Suomessa niin myymään muille kehittäjille hankkeita ja sitten erityisesti ilahdutti se, että se mitä me ollaan tavoiteltu, eli kansainvälisen kasvun avausta, niin onnistuttiin sekä Puolassa että Latviassa merkittävillä niin kuin kaupoilla, että siinä mielessä niin kuin oikein tyytyväinen olen tuohon ja sitten siellä oli vielä niin kuin, sanotaan meille tärkeitä asioita, eli saatiin niin kuin, kauppoja olemassa olevilla asiakkailla, jotka näyttää selkeästi meihin luottavan ja sitten myöskin tuli uusia asiakkaita, jotka avaa meille sitten ehkä uusia mahdollisuuksia myöskin. Joo. Tässä sähkövarastojen kysyntä on säilynyt aika voimakkaana, vaikka aiemmin siellä oli se keskeinen ajuri taajuuden säätömarkkina Suomessa. Se on vähän niin kuin saturoitunut se puoli, mutta silti kysyntä jatkuu. Niin mitkä tekijät ajaa näitä investointipäätöksiä tällä hetkellä? No kyllä siellä investorithan ajattelee aina tuottoa, niin kuin varmaan Inderes TV-katsojatkin miettii. Ja me mietitään kuumeisesti, miten me voitaisiin sitä Inderesin seuraajille toimittaa. Että ehkä se on se, mikä on ollut se positiivinen asia, on ollut se, että kun akkujen hankintahinnat on tullut alaspäin ja kilpailu on kiristynyt, se on tuonut hintatasoa alaspäin, niin tämä energia-arbitraasi on muodostunutkin kannattavaksi liiketoiminnaksi näille investoreille, että se saturaatio niin kuin Suomessa on jo tapahtunut tälle taajuuden säätömarkkinalle, sieltä saa edelleen tuottoja, mutta sitten tämä energiamarkkina, missä sitten sähkövarastot niin kuin nyt pääsääntöisesti toimii, niin se on niin kuin syvä markkina, sen saturoituminen ei tapahdu samalla tavalla kuin sitten oli tämä taajuuden säätömarkkina, joka on, niin kuin, oli kooltaan niin kuin rajattu ja siitä oli muualta kokemuksia. Että kyllä se on se, että investointien tuotot on edelleen hyvällä tasolla ja siinä niin kuin, silloin tapahtuu investointeja. Joo, ja jos katsotaan vielä niin kuin eteenpäin, ehkä vuoden jälkipuoliskolle, näettekö, että tämä aktiivisuus säilyy edelleen hyvänä niin kuin markkinan tasolla? No kyllä se niin kuin meillä näkyy sillä, että aktiivisuus on hyvällä tasolla. Uusia hankkeita tulee koko aika. Ehkä semmoinen niin kuin ruuhka tai semmoinen, että tulisi niin paljon tarjouskyselyjä, että ei pystytä niin kuin kaikkiin vastaamaan. Sellaisiakin tilanteita on ollut, että ei ole ihan pystytty kaikkia asiakkaita palvelemaan, niin voi olla, että se vähän niin kuin rauhoittuu, mutta markkinatilanne on edelleen niin kuin hyvä ja sitten markkinat etenee eri vaiheissa, että Baltia on nyt siinä taajuuden säätövaiheessa ja siirtymässä sitten eteenpäin. Puola, joka on meille tärkeä markkina, niin on vasta niin kuin tämän polun alussa ja siellä on isot Suomeen isommat potentiaalit, niin siinä mielessä niin me ei nähdä tälle meidän kasvulle niin kuin markkinalta tulevia rajoitteita, että se tilanne on niin kuin hyvä. Joo. Tosiaan olette onnistunut laajentaa sitä sähkövarastomyyntiä sinne Puolaan ja Baltiaan. Miten nämä toimitukset on käynnistyneet ja onko siellä jotain semmoisia haasteita, mitkä liittyy siihen, kun mennään uusille markkinoille? No joo, esimerkiksi nyt tämä Latvia, joka oli verrattain suuri, niin se on niin kuin täydessä vauhdissa meneillään, eli nämä projektit etenee ihan meidän suunnitelmien mukaan ja toki kun mennään kansainväliselle markkinoille, niissä on aina ne paikalliset erityispiirteet ja voidaan sanoa, että niin kuin Puola ja Latviakin on hieman erilaisia. Puolassa on tietyt prosessit ja byrokratia, minkä mukaan edetään, mutta sitten tämä liiketoimintakannaltahan on olennaista, että me löydetään paikalliset hyvät kumppanit, joiden kanssa niin kuin se yhteistyö
voidaan rakentaa ja väittäisin, että meillä on siinä hyvät edellytykset viedä sitä meidän kokemuspohjalta niin kuin eteenpäin. Joo. Nyt kun te olette tämän alueen tavallaan saaneet sinne jo jalansijaa, kuinka pian haluatte laajentua sitten uusiin maihin vai keskityttekö nyt niin kuin pönkittämään asemaan näillä? No kyllä meillä semmoinen ajatusmalli tässä on, että me edetään niin kuin tukevin askelin, että tämä on ihan johdonmukaisesti, että haluttiin niin kuin luoda tätä niin kuin referenssipohjaa, osaamista ensiksi Suomessa ja kehittää nämä meidän ratkaisut luotettaviksi, kilpailukykyisiksi ja asiakkaille arvoa tuottaviksi. Ja me ollaan nyt maksettu jo tuossa muutamia vuosia sitten vähän oppirahoja. Nyt näyttää siltä, että ne on saatu hyödynnettyä ne opit ja viedään niin kuin sitten askel kerrallaan. Jokaisella markkinalla on kuitenkin sitten erityispiirteet. Meidän täytyy ymmärtää asiakkaiden ansaintalogiikat ja ne markkinamekanismit ja sitä kautta sanoisin näin, että varmaan edetään niin kuin harkiten, mutta kyllä me täytyy, niin kuin, jos halutaan mennä seuraavalle markkinalle, sitä pitää rakentaa niin kuin ajoissa. Ja että kyllä me katsotaan nyt uusia markkinoita myöskin mutta ei kiirehditä. Me nähdään esimerkiksi Puola niin isona mahdollisuutena, että pelkästään siellä onnistuminen vie meitä niin kuin pitkälle. Joo. No nostinkin tuossa keskustelun alussa esiin, että teidän kannattavuus kehittyi suotuisasti, materiaalikateprosentti parantui merkittävästi vaikka vuoden takaisesta. Niin mitkä oli keskeiset tekijät sitten kannattavuuden vahvistumisen taustalla, kun kuitenkin liikevaihto pysyi vakaana? No joo, mä sanoisin näin, että tämä oli kyllä semmoinen suoritus, mitä kun ollaan pörssiyhtiö eikä voi niin kuin liikaa numeroiden kanssa kehua organisaatioon, niin se, että niin kuin kilpailu kiristyy ja hinnat tippuu ja siitä huolimatta me parannetaan meidän niin kuin marginaaleja, niin se on niin kuin organisaatiolta erittäin hyvä tai kiitettävä suoritus. Ja kyllä siinä taustalla on se, että me ollaan nyt päästy ensimmäisiä hedelmiä tästä skaalautumisesta ottaan sisään, että me ei olla lisätty henkilömäärää enää koska se henkilöstön osaaminen ja tuottavuus niin paranee. Sitten ollaan onnistuttu hankintatoimen kehittämisessä sekä tässä projektiliiketoiminnan osalta että sitten tuossa tehtaalla. Ja tämä modulaarisuus, mikä on se meidän ydinosaaminen tässä meidän sähkövarastoliiketoiminnassa, niin nämä toistot, standardointi, tehdään samat asiat uudelleen. Se johtaa siihen, että me tarvitaan vähemmän resursseja, vähemmän noita insinöörityötunteja, projektitunteja sitten aina näihin toteutuksiin. Eli tavallaan se tämmöinen standardit, tuotteistus ja tämä oppiminen, me ollaan saatu tämä näihin meidän sähkövarastohankkeisiin ja se on tuonut nyt jo säästöjä ja tulee tuomaan niin kuin jatkossakin lisäämään meidän kilpailukykyä. Joo. Sitä kautta. Sitten ei voi jättää mainitsematta näitä palveluliiketoiminnan sopimuksia, että ne vaikuttaa nyt jo siihen meidän kannattavuuteen ja se tulee voimistumaan tässä sitten seuraavina vuosina. Joo. No sitten tuolla sähkölaaturatkaisussa, joka on teidän ehkä niin kuin vanha ydinliiketoiminta ja nykyään jäänyt pienemmäksi liikevaihdoltaan, mutta siellä tuo kysyntä on viime vuosina ollut vaisua, niin mitkä tekijät siihen on vaikuttanut ja miten se voitaisiin, tai mitä pitäisi tapahtua, että se pääsisi takaisin kasvu-uralle? No kyllä se sähkölaatubisnes on meillä edelleen ydinliiketoimintaa, koska tämä kaikki kilpailukyky lähtee siitä kovasta tehoelektroniikkaa, ohjelmisto-osaamista ja se on syntynyt siellä meidän sähkön laatupuolella ja on edelleen siellä. Tämä on kova tämä megatrendi tässä uusiutuvassa energiassa. Ekaksi sitä draivasi poliittiset päätökset ja nämä Kioton sopimukset ja muut. Nyt sitä vie eteenpäin se, että uusiutuva energia on halvinta ja sitä on nopein investoida, että saadaan uutta energiaa. Et se ei ole niin altis näille kaikille geopoliittisille turbulensseille, mitä tässä on ollut, että kyllähän tämä epävarmuus niin sitten on osunut nimenomaan tähän sähkölaatuasiakkaisiin, jotka sitten lykkää investointeja, laskee
kalkyylit uudestaan, kun korot muuttuu, että ne marginaalit siellä on niin paljon tiukempia meidän asiakkaillekin, että se on niin kuin vaikuttanut tuohon kysyntään, tämä pieni syklisyys ja muu, mitä siinä on. Mutta niin kuin tuossa katsauskauden lopulla niin me ollaan tehty silti määrätietoisesti kovaa työtä ja rakennettu verkosto ja avattu asiakkuuksia, trimmattu meidän olemassa olevia tuotteita ja suunniteltu uusia voittavia konsepteja, niin usko tuohon sähkölaadun nousuun on mulle kyllä vankkumaton, että me kyllä sieltä tullaan. Et nyt on pieni notkahdus ja näyttää siltä, että se etenee kyllä sit jatkossa hyvin. Joo. No tuossa kesäkuun lopussa teidän taseessa taisi olla nettokassan puolella 1 miljoona euron verran ja vähän parantui tämä taseasema vuoden takaisesta. Uskotko, että nyt ollaan siinä pisteessä, että tämä liiketoiminta rahoittaa itsensä myös jatkossa? Vai onko liian aikaista sanoa? Haluaisin sanoa kyllä, mutta Inderes TV:n kuuntelijatkin varmaan pystyy katsomaan, että meillä käyttöpääoma heiluu melkoisesti, että me ollaan parannettu meidän rahoitusasemaa. Mä sanoisin näin, että se on meidän tavoite, että me saadaan vahvaa kasvua meidän kassavirtoihin ja sitä kautta taisi itsestään rahoitettavaa. Tämä on semmoinen peli tämän kannattavuuden ja kasvun välillä ja me ollaan vähän sitä sanotettu niin, että meille tärkeämpää olisi tuloskasvu ja sen väline on kasvu, että sitä kautta niin jos kaikki onnistuu hyvin, niin tämä lähtee niin kuin menemään ainakin pienemmällä niin kuin rahoitusmäärällä ja me ollaan pystytty ratkoon näitä meidän rahoituksen pullonkauloja tässä niin kuin matkan varrella, että sekin poistaa sitä huolta, että meillä on me ollaan saatu lisää joustavuutta, että uskoyhtiön on rahoittajienkin silmissä parantunut ja sitä kautta niin meillä on niin kuin pykälän verran helpompaa että kyllä niin kuin, ei se kaukana ole, että ollaan semmoisessa tilanteessa. Se on tietysti kiinni siitä, että millainen kasvukäyrä laitetaan, niin rahathan saa loppumaan kyllä. Siitä ei ole kysymys. Joo, hyvä. No teidän strategiakausi, listautumisen yhteydessä asetettu strategiakausi päättyy tähän vuoteen, eli tuutte varmaan lähiaikoina päivittämään strategiaa, niin mitkä tulee olemaan keskeisiä teemoja sitten seuraavan strategiakauden aikana? No äskeisessä kysymyksessä käytit sanaa, että on ennenaikaista, niin ehkä se mun vastaus osuu tähän nyt sitten samoilla sanoilla, että tämän meidän uuden strategian osalta on ehkä ennenaikaista mennä niin kuin yksityiskohtiin, mutta sen verran mä voin sanoa tässä, että se tulee keskittyyn omistaja-arvon tärkeimpiin ajureihin, että kyllä me niin kuin niihin komponentteihin, mitkä vaikuttaa sitten yhtiön niin kuin arvostukseen ja sijoittajille katselijoiden mielessä oleviin asioihin, niin me halutaan niin kuin saada meidän osakkeenomistajille tuottoa ja nyt me tiedämme, että se ei tule kasvulla, jos ei tule tulosta ja sitten osakkeen arvoon vaikuttaa muitakin ajureita, niin me ollaan kaikki ne tunnistettu ja pyritään niin kuin vaikuttaa siihen että meidän kehitys tulee ennustettavammaksi ja tuotot paranee ja pystytään niin kuin näkemään tulevaisuuteen enemmän kuin mitä ollaan tähän asti pystytty kertomaan ehkä tuossa sanoisin näin, että meillä on nyt strategiakausi meneillään ja se prosessi käynnissä, että syyskuun loppuun mennessä niin tullaan sitten 2027-30 niin tavoitteiden ja erityisesti toimenpiteiden kanssa sitten esille. Se tulee pian. Joo, tämä aika juoksee niin kuin Paavo Nurmi, että tässä on hetki vaan ja sitten ollaan 2026 tulosinfossa, niin tässä on vähän hommaa vielä ennen kuin päästään sitten niitä käymään läpi, mutta nopeasti se tulee. No niin, jäädään odottamaan uutta strategiaa. Kiitos paljon haastattelusta, Kari. Kiitos, Pauli.